Mikäli käsittelet Dropboxin tiedostoja resurssienhallinnan kautta ja haluat jakaa näitä, mikäli nyt napsautan Dropbox-kansiossa niin olevaa tiedostoa hiiren kakkospainikkeella, löydän täältä Dropboxin Share-komennon ja voin napsauttaa sitä jakaakseni tiedosto. Tämä valitaan minulle avautuu Dropboxin tuttu jakodialogi, eli syötän tänne kenelle haluan jakaa ja sitten viestin Lopusta voin valita, mitä oikeuksia antaa, mutta kuten tuolla selaiminkin kautta, myös resurssienhallinnan kautta jaettaessa yksittäisiin tiedostoihin en voi antaa muokkausoikeuksia, vain lukuoikeudet. Valitsen lopuksi Share. Ja tällä tavalla vastaanottajalle lähetetään sähköpostiin linkki tästä tiedostosta. Mikäli haluan jakaa linkin muuten, nopean pitääkä jakaa on tämä. Napsota hiiren kakkospainikkeella tiedostoa ja valitse Copy Dropbox-link. Tämän valittuasi saat ilmoituksen, että leikepöydälle on kopioitu linkki. Mikä linkki? www-linkki, millä tämän nimeisen nimenomaisen tiedoston saa auki. Linkin voi liittää esimerkiksi sähköpostiviestiin, pikaviestiin tai vaikkapa jollekin www-sivulle, missä haluat useamman ihmisen pääsevän tähän käsiksi. Linkki on siinä mielessä ikävä juttu tietysti vuotaa, että jos laitat tämän kyseisen linkin julkisesti nähtäville vaikka jollekin internetfoorumille, saattaa siltä tähän tiedostoon päästä tuhannetkin ihmiset käsiksi. kaikki heistä voivat sitten tietysti tutkia tiedostoa. Nämä linkit eivät sisällä muokkausoikeuksia ei samalla tavalla kuin nuo jaotkaan. Linkki kuitenkin pitää vielä liittää jonnekin. Tämä on ainoastaan nyt kopioitu, eli valitse sitten sähköpostiviestiä ja käytä liittämiskomentoa. Linkki odottelee leikepöydällä. Tällä tavalla kuitenkin jaat tiedostoja suoraan Dropboxin resurssien hallinnan kautta oikean napautustiedoston päältä ja sieltä joko share Type Copy Dropbox link.